Ja kyllä mä näen paljon toivoa, koska Mäntä on pieni kaupunki, niin että jos näin pienestä kaupungista löytyy näin paljon voimaa, niin... Joo, tämä jonkun verran on jo, niin kuin, siis tässä vuosien varrella mitä tiedottajana ollut, niin olen puhelimeen vastaillut, kun on ympäri Suomea tullut kysely, että miten te oikein teitte sen Pekilon, että jotkut, jotka suunnittelee samaa, muun muassa Kuusankoskelta tuli tehdasalueella, suunnittelivat sinne, niin että miten te oikein onnistuitte sen siellä pienessä paikassa tekemään. Että siitä on, se on ollut siis niin vuosia tämmöinen tavallaan esimerkkitapaus. Ja siinä tietysti kyllä siinä vaikuttaa, että jos tämä niin kuin vahva kuvatarpohja, mikä tällä paikkakunnalla on, että siellä lähtien on niin kuin uskottavuutta täällä. Joo. Ja tämä on mun mielestä mielenkiintoinen kaupunki just nimenomaan tämän taiteen ja kulttuurin takia ja sen takia, että täällä tuntuu olevan nostetta just tälle asialle. Että se on ehkä niin kuin yksi niitä syitä, minkä takia just tämä työpaikka kiinnosti.